Mä oon Niko, mä oon tutkimusmatkailija. Ne löytää, kun mä oon kuullut, että ne asustelee täällä päin tällä yhdessä. Tuomas Tanskanen, koodari. Henri, tyhjän toimittaja. Eetu Tarkamo, kahvinkeittäjä. Joo, mä oon ollut ammattikahvinkeittäjä nyt toistakymmentä vuotta ja tässä on mun luottokaveri, että me on oltu suurimman osan tää ajasta yhteisellä taipaleella. Ja seos on semmonen tosi vahva, pikkasen laittaa vettä ja maat paljon puruja, että mitä vahvempi kahvi, sen parempaa suoritusta me saadaan aikaiseksi. Veden kannattaa antaa pöydällä seistä päivä pari, että siihen kertyy kaikki ympäristön aromit. Saadaan sitten siitä semmoinen hyvä sivumaku siihen. Kun vettä laitetaan, niin sen pitää olla tosi kuumaa. Mitä kuumempaa, sen paremmin se höyrystyy. Ja kun se höyrystyy nopeasti, tulee uskomaton maku siihen. Tämä on ihan itse keksinyt. Tiivistetään. Kun se on tiivistetty, se vesi menee hitaammin läpi. Kyllä jätkät on tykännyt. Onko työpaikalla se tuholaisongelma? Ei hätää, sillä apu löytyy yllättävän läheltä. Tervehdys, olen Volvo Racingin tuotepäällikkö ja tässä on tuhoaja massiiva, eli tuhmaa. Toimintoja, se pystyy liikkumaan eri suuntiin. Siinä on kanula tässä edessä, jolla se pystyy ampumaan. Edessä on myös infrapunasensori, jolla se havaitsee esteitä ja väistelee niitä. Kaukosäätimellä voidaan ohjata myös robottia. Tilaa tuhma. Volvo Racingin uusinta uutta. Tilasin tämän tuotteen Volvo Racingiltä ja olen ollut todella tyytyväinen. Toimistollani ei ole enää tuholaisongelmaa ja saan työni tehtyä tehokkaasti. Näin minulle jää enemmän aikaa harrastuksille ja perheelleni. Suosittelen tätä tuotetta kaikille, joilla on tuholaisongelma.